MMA Helsingin väki on parhaillaan matkalla kohti Tallinnaa isoihin jouluihimme. Meitä on täällä satapäinen joukko, josta puolet on ensimmäistä kertaa matkassamme. Tiedossa on kohtaamisia, verkostoitumista ja ennen kaikkea hauskanpitoa yhdessä. Mahtava osallistua tähän isojoulutapahtumaan ja odota innolla sitä, että voidaan verkostoitua ja sitten tavata uusia ihmisiä. Aivan ihanaa. Hyvät fiilikset. Kiva irtiotto arkeen heti tähän alkuvuoteen. Helposti lähestyttävää porukkaa, näyttäisi olevan mukana ja kivaa iltaohjelmaa tiedossa. Siis tosi kiva ilta oli. Toi show erityisesti oli aivan super. Se vei ihan mukanaan. Oli ihana jorailla siinä matkassa. Oli tosi kiva tutustua uusiin ihmisiin ja matka oli tosi hyvin järjestetty. Tällaisia lisää.